Meripelastuskeskus Silja Eurooppa täällä. Silja Eurooppa, Meripelastuskeskus. Joo, mä ajattelin, että varmaan kuuntelette tätä liikennettä vai? Kyllä, koko ajan. Joo, ei täällä on aika kova ilma ja niin Mariellahan on nyt havainnut siellä jotain vedessä, mutta ei ihmisiä, ei ole tullut raporttia, mutta jotain irtonaista tavaraa ja valoja. Mutta kyllä siellä jotain ihmisiäkin on, koska siinä näkyy aina välillä jotain punaisia raketteja. Selvä. Ja mitä yhteyttä te ette Estoniaan saanut enää sen ensimmäisen kontaktin jälkeen? Ei minkään näköistä. Selvä, jatketaan. Paljonko teillä on etä siihen ensimmäiseen paikkaan, minkä ne antoi? No Mariella on just sillä ja hetkinen sitä ensimmäistä paikkaa. Mutta Mariella on just siinä paikassa, missä nyt on näkynyt irtonaisia esineitä ja me ollaan hyvin lähellä sitä. No selvä. Meiltä on tulossa helikopteri Turusta lähtee sinne tulemaan ja on sovittu näin, että sitten tuovat teidän kannelle, pistäkää kansi valmiiksi helikopteria varten. Ja sitten Ruotsista tulee 2 kopteria. Joo, asia selvä. Me pannaan meidän helikopteri kansi valmiiksi. Annatko yhteyden vielä sille Marialle, että ne laittaisi kans platan valmiiksi? Joo, mä sanon. Selvä. Hei. Mariella, Silja Europa. Jo, här svarar Mariella. Jag hörde då diskussionen. De ville att ni ska sätta helikopterdäcket färdigt också. Okej, vi ska laga helikopterdäcket färdigt. Ifall det blir någonting så att de kan lyfta dit sen då, eller vart som nu är lämpligast. Så samma gäller väl Symfoni också om du lyssnar. Okej. Vi kvitterar gör i ordning helikopterdäcket på Symfoni. Okej. Silja Europa, Isabella. Iska också klargöra våra helikopterer. Ja, jag tror det är rätt. Jo, Silja Europa är Finjas. Vi har helikopteret snart också. Fina man. Meripelastuskeskus Silja Europa. No, meidän Silja Eurooppa, Meripelastuskeskus. Joo, se kyllä näin tässä kaikesta päätellä vaikuttaa siltä, niin kuin se olisi joko kaatunut tai uponnut se Estonia, koska täällä on vaan tavaraa meressä ja mitään kaikuja ei kukaan ole nähnyt meistä vielä. Ja me ollaan nyt tässä paikalla ja varmasti helikopterista näkyy hyvin. Täällä paistaa kuukin välillä paikotella ja tuuli on 25 metriä vähän alle sekunnissa. Joo, meidän ei tässä Meripelastuskeskus. Onko sieltä Marialla tai oletteko te nähnyt siellä yhtään ihmisiä vielä toistaiseksi tai pelastuslottuja? Meidän ei ole yhtään pelastuslauttoja nähty, mutta Mariella ilmoitti just, että hän laukaisee omia lauttojansa pari. No meidän edes selvä. Anna tänne raportti, että alkaa tulla jotain konkreettisempaa sullekin tietoiset. Ensimmäinen kopteri Ruotsista lienee siellä noin 10 minuutin kuluttua paikalle. Hyvä, kiitos. Ja sen jälkeen tulee aaltoina melko pian perään, niin 2 kopteria lisää. Siellä on